Me oletko se kuullut tästä ilmiöstä? Mistä ilmiöstä? Että meillä, niin kuin, tässä oli radiossa puhetta, en tiedä kuinka paikkaansa pitää, näillä oli joku termi, mä en nyt muista mikä se termi on, mutta ihmiset, jotka piettää sairauslomia, niin kuin lomaa päivänä, katsoo, että okei, mulla on vielä jäljellä tämän verran sairauslomia tälle vuodelle, ne pitää pitää. Joo, oon itse asiassa kuullut. Mie en ikinä edes sanonut, että tämä on juttu, mutta okei, näköjään... Näköjään mä pitäisi ehkä vähän niin helpottaa erottamista. Mut siis toisaalta siis, niin kauan kuin se järjestelmä on tää, niin miksi me ei hyödynnettäisi sitä? Siis, jos mä saan palkallisia sairauslomapäiviä, paljon niitä on vuodessa? Ei, mulla ei yhtään mitään hajua, koska minä olen niin alinen. Mut kyllä mä tuun vittu kysymonta, mulla sellaista on, ja ihan vaan, että mä voin vittu vemppaa, niin aloittaa vähän pidemmän loman sitten vuoden lopussa. Kaikki muut aina niin työpaikalla merkittee kalenterin niiden kesälomat, niin Kallelta tulee esimiehenä aina niin vuoden sairaslomat. Joo, me ajattelin tässä syksyllä, syyskuun 9. päivä olisin sairaslomalla. Ja... Ei, et sä voi ilmoittaa, vaan sä vaan jäät maagisesti kipeäksi pahiksi viikko. Kalle, come on, sä oot vähän järjestämisen kuin tuo. Kyllä siellä lähetät siellä ihan niin kunnon vuosisuunnitelmaa. Oot siellä kunnon haista paskaa omistajan. Te olette jäädä sairasomalle tuossa syyskuussa, et onko se ok? Eikä mene muitten sairasomien päälle. Kalle, kutsuikin muuttiin, että okei, milloin teillä on suunniteltu sairasomaat, että saamme nyt vähän tätä koordinointia tänne. Okei, nyt se on justiin. Ei meitä, mulla tulee tästä saa kuvia tehtyä.